No niin, tässä on meidän tarkkaama. Mä saan hyvä peistä, mutta joo. Mä niinkun, mä pitäen niinkun... Näin. Siinä on meidän tarkkaama. Täällä on meidän tarkkailijamo. Eli tarkkailija. Jotka tarkkailevat. Näin. Reaktionut. Nää on näitä teinit tykkää näistä breakdownista. Eikö? Niin joo, että sä sanat sen videon. Aa. No, tästä on turha peittää. Le perfect. Kanta. Tuo pääsi suoraan videoon. Suoraan videoon. Mitä sanoo? Oh, aika naurettakaa. Mä oon, että se oli väärin. Mä oon kattomaan näin, että kun mihinkä Jarno kuvaa. Niin joo. Shrink. Terve. Kyllä. Hei, Koppinen, tänne on varmaan se sun oktaavi ottama. Mikä oktaavi? Ei olekaan muuten. Se on siellä jälkimmäisessä. Ei ole siellä. Se on jäänyt nauhoittaa. Se on jäänyt nauhoittaa. Breakdown. Ykkösellä purkki. Joo, ei tarvi paljon klikkiä. No. Se on kyllä tiuhu. Kitar soul.